Stark ylpeänä esittää. Arvoisa yleisö, tässä ennen ottelun alkua on kaksi erillistä huomionosoitusta. Syyskuun Elenian kuukauden juniorina tänään palkitaan Tapparan F2 länsijoukkueen Arttu Heinonen. Palkintoa luovuttamassa Elenia oli Pekka-johtaja Jorma Kylmäki ja onnittelemassa myöskin Tapparan kapteeni Kristian Kuusela. Kiviahon kaivin palkitsee tälläkin kaudella joka kuukausi Tapparan kuukauden kaivajan. Syyskuun kuukauden kaivajaksi Kiviahon kaivin on valinnut Tomas Zaborskin.